Moro! Tänään mulle tuli PlayStation 5, jossa tulletimen FPC-liitin oli rikki. Liitin varjoittui puhdistuksen yhteydessä. Tämä on melko tyypillinen ongelma tälle konsolille. Aloitan kuten aina purkamisella ja täydellisellä pöydän poistolla. Nyt olemme liittymään kohdalla. Kuten näemme, kaikki kontaktit ovat irronneet, joten ne täytyy korjata. Uusissa alueen jätetään uudet johdot, jotta yhteys saadaan takaisin. Tämän jälkeen puhdistan alueen uudelleen ja suojan sen, jotta liitin pysyy kunnossa jatkossa. Seuraavaksi vaihdetaan nestemetalli ja lämpötynnyt. Kokoamisen jälkeen konsoli testataan. Kuten näemme, konsoli toimii taas normaalisti. Tämän työn hinta oli 50 €, huolto mukana. Jos tarvitset apua konsolin kanssa, ota rohkeasti yhteyttä.